ja myöskin Opforille Alpha 10 ja Bravo 10 joukkuejohtajat. No, Cortez puolimekanisoi. Kaslottaa ton Blueforin Alpha 10, niin ne on tästä eteenpäin AFin pelaajakautta aikoin. Kiitos Ruoste. Kiitos Ruoste. Onne voi peliporuttaa Blueforin puolella, jos haluan. Eli kutsuttuja sloteja kilo 10 Opfor-osapuolella, Company XO ja myöskin molemmat joukkuejohtajat Alpha 10 ja Bravo 10 Opfor-osapuolella. Saako siitä heppeä jo vai? Kyllä, sitä on sanottu jo 10 minuuttia sitten. Että... Mäkin koitan. Alpha 10 ja Bravo 10, hepp. Vittu, ei toimi. No, aikahan meillä tässä on odotella. Lisätä ennen pitkään joku innostuu. No niin, bumberi hoipa homma. Joo, bumberillekin voisin peliporukan kaveri slottaa kaveriksi, jos löytyy. Ja näköjään Väyrynen on myöskin löytänyt sieltä itselleen joukkojohtajaslot. Kun sanoo hep, niin molemmat Plutoon serkäntit täytetään Alpha 10 ja Bravo 10 Opfor-osapuolella. Hep. Voit lähteä Venatikorun Alpha 10 Opfor-osapuolelle Platoon sergeantiksi. Siinä pystyy hoitaa, vaikkei hirveästi luottoa olisikaan, kun siellä on noin kova taistelija johtajana. Eli kutsuttu slotti mainiota pommii. No niin, kun sanon hep, niin molemmille osapuolille kaikkiin ryhmiin ja härveleihin sekä assetteihin johtajat hep. Hyvinhän täyttyi. Et se olisi ihan kaikkea täyttä, mitä vittua. Hienoa duunia, pojat. Peliporukat. Joo, kohta saa huolehti siitä, kun mä oon kuitenkin kaikki... Okei, nyt on itse asiassa... Otas... Pakkan tälleen nyt ensin sitten. Noin. Pitäis olla tarpeeksi toistaiseksi. Kun sanoo hep, niin slotataan Blueforille Victor Ykkösen kuljettaja ja Opfor-osapuolelle Mortar-tiimi täytteen. Hep. Niin, ja Opforin vaunutkin. Pitäisikö niitä täyttää? Tai no nehän on ryhmässä. Kyllä, pitäis vaan. Kyllä niihin pitäis saada. Yes. Eli kun sanon hep, niin Opforille Alpha 2 ja Alpha 3 Gunneri ja Driver molempiin. Linnat slotit. Hep.
Jes, kiitoksia tätä. Jep, kun san... Miksi se tohtori ei mahtunut? Tohtori ei ole hakalainen. No olis mennyt tohtori, voi totta. Kuka se edes on? En mä tiedä, missä on tohtori. No. Saatihan ne tullu muutkin. Se voi tullu hoitaa... Eikö niin, oliko hoittu peliporukat? Niin, peliporukat Tarmo. Peliporukat. No vittu. No ja tommonen nitti pitää ottaa hakaa heti. Eli kun pulukki se sitten. Vittu, vittu mitä amatori täällä. Vittu, vittu. Just. Se on se. Vittu, vittu, vittu. Leveellä meellä. Joo. Tää täällä admin tekee, kikkailee noitten paikkojen kanssa. Eläkö balanssi on? Niin, sitä on sitä vaadittu. Aika hyvin muuten mennä. Niin no joo, kun tehtävän tekijä on pakottanut, että tuon verran on paikkoja. Helpottaa. Niin aiheeseen liittyvä vitsin tynkäni. Hitler meni lääkäriin, kun oli olkapää kipeä. Lääkäri sinne tutki ja antoi salvoa ja tuli joskupuun lääkkeet ja pyysi välttämään ääriliikkeet. Voi vittu. Parmu, kun sä oot vitsikertoja, niin laita partiot kuntoon. Joo, tuntematon kärki. Joo, mä mietin tässä, että kun meillä on 2 MG-taisteluparia ja 2 AT-tä, niin mitenkään tuon jokai fiksusti. Ai, taisteluparit. Niin, niitä tosiaan on 4 partiota periaatteessa. Joo. Ne vois melkein liikutella partioina. Joo. Se liian häärä. Vihreä keltainen. Tuntematon saa sen keltaisen, kun se saa haluaa. Huudan heps, tässä ei näytä olevan sitten radioita. Mennään kyllä myös jotain paskaa, ok. Ryhmän johtajalla. No voi paska. Eli paljon parempi. Miks me niin kerrankin, jos on vittu smavit? Ollaan kaikki samassa häröpallossa. Ja jotenkin keskät poikki, niin se on siinä. Joo. Ei viitti. Häröpallo mainittu. Joo. Kiva olla KK-mies, kun on 2 vyöllä ammuksi. Ei se mitään. Mulla on sulle 2 ylimääräistä vyötä. No ei se pitkälle vielä alta sekä. Mä huolen, että sä elän niin pitkä, että et ampuu nyt niitä kahta. Tässä on oikeastaan latettava nuo ATB samaan, kun siinä on 1 ainut assisti. Eiku 1 ainut assisti, joo. 2. Kyllä niitä on 2. Ota tarmo vähän noin nappeja. Mutta kuka toi Jan on? Jan on nuori. Nuori Finchon, joka on trolla. Jaa. Eiku smavi. Voiks mä ampun tänne? Pitääks muuten kukkaan toimiks noi spotting roundit ollenkaan? Kyllä. Toimi. No. Niin, mä vastasin siihen kysymykseen, tietääkö joku. Kyllä. Ja tuntemat taas sillä päin. Kyllä. Siis mitä vittua, me ollaan... Kaikkeen on vastaus. Mitä meillä on
kaksi kutia smavi. Tai per putki siis. Niitä täytyy jonnekin jammata, että tehdään muuten vastaavan. Eiku autosta löytyy lisää, okei okay, onneksi. Onko yhdestä autosta? Sonnu. No se on sitten sonnu. Piti olla sonni. No niin, tää on täällä tehtävä, missä Roni oli ihan hukassa. Tuli heti tuomi. Okei, 4 pari. No siis mä en tiedä miten toi on puolustus ajateltu, mutta ylipäätään se, että meidän ryhmässä on aina smavit, niin jos on erittäin mobiili. Kuollaan kaikki. Niin siis. Sama mikin johonkin uatsilajeja tai jotain puskaa läjärejä. Sieltä tulee mikeistä rakeettirynnäkkö ennen kuin peli alkaa ja tappaa kaikki tonne ryhmitysalueelle. Atemiit kuulivat Mortarisko. No, ehkä se kuoleminen ennen tuota ampumista oli ehkä se parempi vaihtoehto. Mitä? Mulla on vaan MG. Ja tapahtuu jotain vissiin niinku. Ja samanlainen HMG-hän mulla on kuin tuo toisellakin. Ei Tarvon mielestä. Mulla oli Rikman ATS kyllä. Mutta mä tämän pari otin slotissa takaisin. Slottoimatta. Mitähän tapahtui? Ja, mä oon kyllä ihan kyllä karttaruudessa. Joo. Varmaan kun ruoste piirtä, niin on paljon noita viivoja. Onneksi tässä on tälle... Tästä voi tulla hankkeita eurosta sitten sitten. Mä AT enää, että... Aha. En tiedä minkä takia minulle tuli slotista laitettu poikkeen, mutta... Mitkäs vermeet sulla on? MG... Mikä? Oon minä nyt näköjään missiassista. Aha. Sä oot ollut koko ajan missillä assistantti. En ole ollut. Sä oot itse alimmaislat, joka oli missillä assistantti. Ei. Minä otin äsken. Ai katotaan striimistä. Kato vaan. Älä huuda. Tää on se tehtävä. Tietysti se jätkät yritäis käy. Huonosti. Violien rymisen Alfa 1 läpi. Tekee hirveen afikouku. Ja sit ajaa suoraan artillery positioni. Ei se mitään päästä yllättämään vakautta.
Tiddler Possession. Ahlak. No kyllä konekiväärin vyötä aika helvetissä tuolla meidän autossa sitten. Ei se mitään, et rikeä ampu. Watsimossa on tää ensimmäisen Warfareissa. Muista yhden tehtävän kun... Troska. Watsi kuitti. Kyllä. Muista yhden tehtävän kun oltiin tuon rinteen lailla ja... Vihollinen teki kauhuuherryn näköisen, että jos 300 metrin päästä se ajoi vaan jonkin ryhmityksen läpi. Hyvä katsoa, että hei, tuossa ne menee. Ai, tuolla ne menee. Heräätkö tuntematon vasta tuohon UATSI-juttuun? Niin... Vähän mä otin sillä UATSIlla ajamassa tuota, niin puskaa. Räjää. Tämä on. Huomasin sen päin. Ihan ollut pimeällä valoa. Mut joo, toi on vähän sama että no siellä on autossa vöitä, niin vähän sama kuin sanoisin, että no siellä on kaupungilla naisia, että ei kuitenkaan pääsä käyttöön. Siin varsin loistava peli. Kaupungilla on kyllä naisia. Paljon kaloja mereessä. Mutta vittuja se on matka. No niin, 5 minuuttia briefiaikaa jäljellä. Mikäli osapuolen komentatkaa paljon sen briefiä, niin pyytäkää chatissa. Vittuu noita amerikkalaisia. Lufferin tyymästä plus 5 minuuttia briefiä. Kukahan tuo video? Briefi aika loppuu 19.30. Joo, me lähetään... Jo niin huoleihin. Kyllä mä näin tämän videon. Pistit tuon kyllä... 30 sekunnin kohdalta rupeat kattoo. Se on kyllä oikeasti niin vähän järjenjättiläisiä taas liikkeet. Joo. Poliisiasemalle. Meillä on oikeus tehdä näin. Mielenkiintoisia viritelmiä, että ei pääsen hengestä. Kyllä. Killed by cops. Holti artillery position at all costs. Jos eksytään, niin sitten sinne vaan sitten varmaan. Jahas, millaista skaljaa tää Laitilan savuipa onko? Jaha. Jaha. Minkäs laitetaan tämä alekokki? Alekokki oli kolme. Katkeroita löytyy. Mitä kovin hedelmäinen on. Mitäs? Asiimmasta. Me ei oikein mitä ipoja. Liian katkeroja.
pitää vaan löytää semmonen, mitkä on ihan tolkuttoman hedelmäisiä ja kaikkea muuta, että ne ei ole pelkästään näitä kauppajuttuja, missä on vaan vähän niinku katkeroita. Jallu ja karhu. Jallu ja karhu. No, pitäis juottaa sulle parit hyvät ipat tosta, niin sä tajuaisit, mistä niissä on kyse. No niin, tarvitaan. Nyt piti lähteä asiatilukseen. On niitä tullut juotua muutama kymmen, mutta ei vaan löydy. Kauppaversioita vai mitä? Tuolta paha. On tällä kaksi rikos ollut paaria. No ne. No, mutta pikkuhiljaa. Mitähän tosta nyt olisi joitain vuosia, niin sitä itsekään vielä mistään poista tykännyt. Muistahan mistähän Goose Islandista se nyt sitten lähti liikkeelle. Vai punkipasta jostain tämmöistä. New York, your Orleansissa ollut taas tornado riehumassa. Katsotaan jotain vanhaa footage. Ainahan siellä jotain pörryä. February 7. Kaikki taas paskana siinäkin kaupungissa vaihteeksi. Siis missä kaupungissa? Mitä? Mikä kaupunki? New Orleans. Eikö lukee sen Detroit Michigan, hän tossa lukee. Rone Futaki shows extensive tornado damage in New Orleans. No ainakin tää video, minkä sä laitat, niin tässä on tota jätkät kävelee jonnekin poliisiasemaan. Puhutaan eri asiasta. Tornado. Tornado käveli poliisiasemaan. Tornado. No, mutta et laittanut tornado video. Tornado käveli poliisiasemalle. Mitä tulee tapahtumaan? Ei kun mä tässä kato ihmettelin ennen kuin mä laitan, että mä otin ottaa vanhaan juttuun. Jos se yhtään niin kuin se meidän hardline poliisia semmonen, se joutuu rautoihin ja purtetaan sillalta. Vittu oli perse, se mun heti, että ei joki. Vieton saatanan kemisti. Kemisti. Tuohan aika hyvä, kun katsoo. Nää on tyhjä parkkipaikka, hän tos on. Se tulee vähän. Vähän ongelma, kun mulla on sitä Hardlineista sitä footagea, niin Windows Movie Maker ei enää halua tehdä yhteistyötä. Joo, se on kyllä kumma, että jos siihen laittaa liikaa niitä semmosia leikkauksia ja muita, niin se ei vittu suostu renderöimään. Joo, ja siinä, mikähän se oli se ohjelma, millä pystyy määrittelemään sen niiden softien maksimimuistin käytön. Tähän mietin sen tosta hyvin simppeliä. Kaikki edelliset. Ei sanon. No niin. Aha. Seuraava oli briefi. Ei mitään. Katsotaan. Tilanne. Vihollinen vyöryy päälle. Etelästä ainakin 3 vaunua sekä motorisoitu osasto. Meillä 2 vaunua. 1 alustettu meidän käyttöön kuljetukseen. Olemme siis Alfa 4. Plänin mukaan Alfa 4 ryhmittyy tuohon länsilaitaan ja torjuiset omalla alueellaan. Korjaa. Yrittää ensin tuohon omalle alueelle aiheuttaa vielä mahdollisimman paljon tappiota ennen kuin vetäytyy sitten joukkojohdon määrittämällä seuraavalle tasolle tuonne pohjoisempaan päin, tuonne A3 tuohon länsipuolelle. Me ollaan liikkuva elementti, koska me ollaan webosryhmä, niin kiinteitä paikkaa ei määritelty. Mennään sinne, minne käsketään. Meidän tosiaan ajatus on nyt tuossa, että laitetaan sen Delta 2, Delta 3 väliselle alueelle mettikköön piiloon ja todennäköisesti moukaroivat aluetta epäsuoralla kanssa, eli kannattaa pysyä alhaalla levittäytyneenä, mikä nyt sitten tämä radiottomuus suo sitten, katsotaan kuinka käy. Mikko Härö,
mä haluan, että te otatte Hummerin tuosta alusta ja viette sen tuohon David neloselle tai Delta neloselle vara-autoksi meille. Eli vaikka Victor 1 kuljettaa meitä tuonne Alfa 4 markkerille asti, niin jos se poksahtaa, niin meillä on sitten jotain, millä vetää irti, koska käsky voi käydä, että me lähdetään tuonne Eastiin Alfa 1 tukemaan, koska me ollaan tosiaan weapons-ryhmä, niille ei mitään raskempaa torjuntakalosta. Jos koko kärki vyöryy sieltä yli sitten, niin meidän pitää pystyä lähteä sinne torjumaan. Tässä vaiheessa kyssäreitä. Yksi huomio. Juu. Meidän ylimääräiset ammustarvikkeet noille smoveille on siellä meidän humveessa. Hyvä pointti. Tuodaan se siis vähän lähemmäksi. Olisiko Delta 2? Joo, mä voin tuua sen sinne. Delta 4 on sekä vähän turvallisempi. Mä tuun sen Delta 4 sitten pikkasen saattiin. Joo, sinne mettään puolelle jonnekin. Onks... Tää on kohtuu selkeä. Ja sit jos tosiaan niin mä kuolen, niin ylhäältä alaspäin, niin noin partio juniorit niin sanotusti, niin Finjoni palkki, Acid Harry ylhäältä alaspäin ottaa aina sitten ryhmän haltuun. Ja multa saa sen pitkään sitten noukittua tai sitten lyötte, niin kuin lyhyitä ei oo, niin ei taida olla vaihtoehtoja. No se lyhyt jollekin meistä. Joo, voi sanoa. Mietin, että olisiko liikaa, jos Delta 1 menisi yksi partia. Sano uudestaan. Delta 1 yksi sinkoparti. Me ollaan tavallaan sitten vähän jo tuohon Alfa 3 niin kuin alueella, eli... Onko se heille tota sitten semmoista torjuntakalusta? Mites oli tuo? Kessit. Oli tuon kessit jo kevyempää kalustoa. Kun mä en halus levittää tätä ryhmää liikaa, koska sit meillä oli niinku sitten mahdollisuutta liikuttaa. Ei kun niin, kun meille kommunikaatiovälineitä, aivan. Eikö toinen sinko voi mennä tänne Delta 6:sta vestiin niin kauan, kunnes ne alkaa jotteista ampua sieltä vaan perseessä. On nyt sen lyhyen vaan silleen. No niin, briefi aika päättynyt. 2 minuuttia ryhmäbriefi aikaa jäljellä. Katsotaan, kun päästään paikan päälle, mitä me tehdään. Vähän miltä se maassa näyttää, niin... Laitetaanko joku tunnustelija eteen vai eikö? Tunnustelu sinkopartiolla se lyhyt, niin... Kyllä. Laitetaan Tarmo eteen. Kyllä. Ei, mulla on näissä MGM-assistit. Sitä suuremmalla sillä. Niin, aukea länsi on sun sijainti. Kiit. En lähde ilman tuntematonta. Kuitti loppu. Mä otan palkin mukaan. Tyra. Johan mä en sen nyt lähtenytkään käyntä. Kohta ryhmä ei. Mut joo, mä nyt sanoin, että täydetään tuohon Delta 2 ja suunnistetaan sitten tuohon Delta 3 kohti, niin haetaan siitä välistä joku hyvä paikka. Jos näyttää ihan paskalta, niin sit vedetään pikkasen pohjoisemmaksi. Ja sit katsotaan työnnetään. Tossa pystyy myös irtoon tuonne länteenkin aika hyvin. Tossa katsoo tuota Delta 6 ja Delta 3, niin siinä on ihan helvetin möykkystä. Siis ne ei sieltä miinakentän läpi meidän kimppuun voi tulla. Ei niin. Eipä. Se on vaan se, että me pitäisi päästä, jos se sit koko kärki meneekin tuolta idästä, niin sit meidän pitää lähteä sieltä irti. Niin. On 200 metriä sinne. Loppukädessä niinkin. 300. No, todennäköisempää on nyt, että ne tulee just tuosta November 3:lta pohjoiseen. Siinä on mettä, ei ne tuohon koko aukeen ylittäin rupea ryysäämään. No niin, ryhmäbriefi aika päättynyt. Tehtävä lähtee käyntiin 10 sekunnin kuluttua. Ai vittu, joo no. Se olisi kyllä mielenkiintoista näköistä nähdä sinne komppanian avorivi tulee tuolta pellalta. VV2 tyyli. Vaunut tukee. Toimeen auta. Haluu olla ryhmän varajohtaja heti alkaa.
sen Johnny. Tää? Kuulin vähän juttuja, että tuntemat. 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 Ja mä oon nyt luvannut taas ne, ok. Yhdet sulle. Ai, no, sitten. Mikä on M2-2-1-7? Kuuteta maahan. Se väestöstrategia syy tällaisia kysymyksiä, niin on kaikki erittäin hyvässä. Se on 9. Mä laittaisin, että on erimmäinen Victory, varokkaan näitä hummereita ja mennään tonne. Eli heritään pois. Niin me voidaan tuossa meidän asemassa suoraan, kun save startti loppuu, niin range panne. Niitä voitte ampua kuihin. Mä anti-armoreita. Hei. Kossarisuja, niin joku... Valmiin lauselle, että olis saa olla tää kärkivaunu tässä. Haluatte vetä kyytiä. No nee, onks se lyhyellä? Eli, Elonen mun perässä, paitsi Mikko ja Härö ottaa ton hummari ja sit muut lähetään tolla... Ja kärkivaunu on meidän. Eli Nelonen mun perässä. Noniin. Hyppähän Jani kyydissä. Ja ajakaan se... Toivottavasti sulla tarvitsee panoksia enemmän siihen laitteeseen kuin mulla. Hetkinen, onks tuntematta sulla? No ne, mikä lyhyt me otetaan? Tästä on lyhyitä, mä oon kanssa. No mehän voisi tässä lyhyessä jutella. No me ollaan, mulla on kyllä täällä, mutta jos te haluatte tulla kuuntelemaan meitä. Ihan mitä haluat. 61 on hyvä. Ota suuntaa tuota saukasta. Niin, mutta mikä se on nyt? Siis kun mullahan ei ole yksi voimaa. Additionali, joku mikä kanava, minkä mäkin otan. 202. Pitäisikö mä oon nyt tahti 202? Sahaa teidät kiinni. Toista kreditiimi. Aja jatko, mä ajan vaan sitten. Häh? Hyvää sulta jatkava. Vittu ei se pitkä mene, totta kai se jotain jos alueella. 30 tasa. Ei. Suunta salti. Kolme spottia on roundia, on sitten yksi hetki. Vittu rakkainen kanssa. Kuvaa luo. Hei. Tato on oikealle mä ato. Noni, Jone pääsi 30. Ei Jone. Tässä 200 sotia. Mä ajattelin, että joku aukio, niin ei tarvii vittua jäädä koko matkaa metsässä. Hirveä puunpäistelykki mulla on tullut. Sitä ei ole nähdä auki. Oliko noin niin, ettei rakennu? Ai, haluatko sitten siihen delta... Mä mihin te haluatte nyt suoraan? Ei, delta 2? Joo, delta 2, delta 3 välisellä alueella. Joo. Mä haluaisin pian 4 minuuttia enää se startti. Joo, paina vaan Elias eteenpäin. Salttii suoraan. Ajaa. Ei meillä ole kuitenkaan. Miksi? Kuostaa huolta idealta. Siis, ei ne odota, kun te menette tuohon aukea länsipisteelle. Tää on satana näkee.
Oot se Kreeri pitkään? Joo. Ooo. En mä tiedä, sillä on kuullut ruokaa. Tietenkin jos kukaan kuuli, kun on purkeilla oikeesti. Kuullut. Mut siinähän oiskin yllätys, kun me oltaiskin tossa sinisellä viivalla ja painettais vaan tonne tankon kakkosille sinkojen kanssa vastaan. Surprise! Pidetään siihen. Mä seuraavan tiedän. Aivan, joo. Kuka puhui äsken muuten? Kreeli ennen. Minä? Minä? Joo, se jotenkin kuulostaa siltä, että olisit ihan mun takanaan kuiskaamassa. Mä oon. Meillä ne vaan hipsuttelee sua, saatana. Rapsuttelee sen. Jatkakaa vaan sit tien yli suoraan saamaan. Helviaaa. Haustiaan. Joo, sun ajee siitä saattaa. Onko toi vittu tahtoa? No nyhyttäkin pitäis vaihtaa jossain vaiheessa. Joo, niin sä hän kerkeet vaihtaa sitten. Kohta kannattaa jättää joku, jos kävelen päästään nopeen. Tätä Marsa menee komeen. Olisit grillikäskystä. Ajas siihen kuopun pohjalle ja siihen. Joo. Sitten voitte me täytyy takaisin tohon tilanne. Joo, vaan seis. Jees, mä olen ulos. Ulos, ulos, ulos. Ottreki. Sittenpä haatat. Ottreki, ajetaan päältä, ei kun. Victor Koski lyhyessä. Joo, mä otin. Tuo taas siinä tunnelmaa. Jep. Etekä mitä poja? Menee jo tuolla. Mitä? Mä oon hukannut mun kompas. 3-0. Aha. Siis oikeesti, mitä vittu? Vaan no, Victori kuski lyhyessä. Suht hyvää suojaa. Nää on kyllä hyvät. Joo, jos sieltä rupee tulee epäreilu, niin tänne hän on epäreilu. Jalka ottanut. Monttu. Ja Alevi täytyy puolustukseen. Nätti Usva. Joo, viis aamulla taitaa olla. Vainkin melkein. Tyystin. Joo. Me pysytään tällä vaululla piilossa toistaiseksi, että kun tunnette tarvitsevan, niin huolkaa. Media ei kotiudu koskaan. Joo, parempi niin. Pysykää sieltä taka-asemassa, me kutsutaan teitä. Miten täällä on hyvä maasto pysyä piilossa? Mä just sanoin sitten, että mä voidaan puolustaa tätä koko tehtävänä ja tätä reunaa ja sittenkin. Täällä on jo ne ihan vitu hyvät nämä montut ja kuivat. Niin kuin shouttiin monta sataa metriä. Tässä on aika hyvä tuliasema. Joo, tuntematon. Te lähditte sinne Southiin päin. Oletko tuntematon rangeta? Koumussa huijakoilla. Teiltä kutosen välimaastossa. Ollaan jossain. Joo. Ja haluan itselläkin niitä ihan vitusti. Mulla on sulla vielä niinku, mulla on sulle yksi HEDP, mut sit mulla on tässä spotting roundeja vaikka kun. Varo, etten mä tapassoin tän. Ollaan tänne reunalle. Missähän me ollaan nyt suurin piirtein? Me ollaan tossa, ok. 1, 2, 3, 4. Mä olen tuonne 400 metriä. Ammutaan tyyliin melkein suoraan istiin varmaan tästä. Tuntemana jo ne. No, mä ammun nyt spotting roundi, ok. Joo, otappa sun toi smavia, pistä tohon D6 alueelle, silmät tonne east. Muu ryhmä jää tohon 100 metriä. Mennäänkö me sinne D6? Joo, otappa 100 metriä pohjoisesta D6 suurin piirtein ja sit silmät tohon eastiin. Silti ne ei pääse niinku uimaan tossa sisään niinku sitä etelälaitaa pitkin. Te ootte etuvartio, meillä on muu ryhmä D3:sta nytten 100. Alkki, meidän pitää mennä. Eli minkä saakka meidän pitää nyt juosta? Sinne mit on D6. Oho, oho. Heitin tää tulee johonkin uniform 5. Kuulostas vähän siltä. Mennään palkki täällä suojassa tänne sautta. Tuo alkaa se. Tuolla alkaa se miinakenttä jossain. Tästä eastiin melkein katto.
Siinä oli ihan jumalaton tuliasema siinä kiven ja kuusen välissä. Nää olisi ihan kuin itse olisin tehnyt. Vittu, kun tässä ne vitti enää ammuskella spottingin. Tää on kuitenkin julmattoman ääni. Jos kun sun nyt saa spottailla tossa, ja sitten mä tuun, kun pitää, ettei mä näy niin hyvin täällä pitun putken kanssa. Joo, mä menen tonne enemmän tonne pohjoiseen. Näkee ehkä pikkasen paremmin se kenttä. Mutta hei, sitten sulla on radio muista. Mä otan mäen toisella puolella. Joo, Jelli vaan ei ne meitä kuule. Mehän voidaan yrittää pihtiliikettä tuohon suoraan iistiin sitten, jos ne meinaa tulla sieltä toista reunasta. Tulla suoraan niiden kylkeen. Saa siitä ainakin pari maunua helposti. Tästä näkee tuohon mun käsittääkseni tuohon mutkaa, missä toi sininen viiva tekee tuon taito. Vaunu, Jone. Mikäs teidän sijainti on suurin tällä hetkellä? Tässä pelin siihen, mihin me jätettiin teidät, eli täältä kolmasta vähän pois. Kuitti. Me ollaan taas Delta 3 elään sen suurin piirtein 120 metriä. Meillä on silmät johon Iisti ja Sauttiin. Ja jos teidän pitää tulla tuliasemaan, niin tulkaa sitten tuosta Delta 3 suurin piirtein suoraan Iistin. Joo, suoraan Iistin se nykyisistä asemista, niin se on onneksi liian mäki asemasto. Kolmasella ja nelosella, jos se tulee tuohon. Onko mitään liikettä radiossa? No vähän puhunut, mutta eipä se ole mitään niinku massiivista ovia tapahtunut. Onko meillä mitään kontaktia siihen viholliseen? Niin ainakin Jone on ilmoittanut. Onko siellä enää mitään kontaktia missään vielä? Ei vielä, moukaroivat epäsuoralla itälaitossa.
Ampumat Morkulaa itäreuna. No sieltä ne tulee sitten. Jep. Perkele. Mä jätän palkki tänne montun pohjalle mun reppuun, niin vaan painaa ne vitusti. Joo. Ei se on kuin spotting roundit ja granaatti ja savu. Joo, mulla on lisää sun. Joo. Tää tähtää heiluu. Pitäis sillä lämpi rampu. Osaa käyttää sieltä laitosta. Onko noi puut on pakko olla noi? Eipäs, joupas, joupas. Joo. Ei. No noi puut. Alkki. Joo. Missä vitussa toi pieni metsä? Mä tässä on mikä tuossa aukeaa, länsin oikein on tuo kartta. Se on mun mielestä toi, noi puut, jotka näkyy tuossa iistissä, noi korkeat. Niin suoraan iistissä? Suoraan iistissä noi korkeat kuuset tuo valta. Se varma? No en ihan varmaan, mutta 500 metriä, niin se voisi olla aika lähelle siitä. Joo. Kun täällä on niin paskaa, ottaa mitään kiintopistettä oikein. Noi, noi pienet lehtipuut tai mitä noi nyt on kai tässä lähempänä, niin ne ei ole mun mielestä. No ne, ei mitään uutta länsirintamon. Hyvä tietää. Tuntematon tuntuu asiaan suoraan sautissa on tänne korkeen rinne, jos ne on sen päälle kiivennyt. No, mä tiiän. Ine sinne nousi.
Joo. Vittu, mä oon törmännyt tohon puuvuoroon jo 10 kertaa. Mitä voi? Tuolla joko on yhden pikselin kokoinen ryssä tai sitten siellä on vaan lehti. Raha pitäisi laittaa nyt. Siellä on jotain. Niin tuntemattomalle tiedoksi, niin siellä itälaidassa, miina 2 alueen länsilaidassa, niin on havaittu vihollisen liikettä. Mutta ei vielä liikuta. Uitti. Täältä varmaan pystyisi aika vähän pihtiliikkeen tekemään, jos halutaan. Joo, katsotaan mitä ne siellä kympin kanssa keksivät. Joo. No. Voi vaan ilmoita, että eteenpäin semmonen on mahdollisuus. Tiedätkö mitä? No. Et ikinä arvaa. Mutta miina 2 alueen reunalla on nähnyt liikettä. Mitä se nyt teillä singoissa oli ammuksia? Reunalla, ne ei niinku ihan pokalle yritä tulla tosta tietä pitkin yli. Tuntematon palkki. Mitä teidän singoissa oli tavaraa? Venä on. Rosla ammuksia sinko. Palkki! No? Monta singoutia sulla? Yksi. Mä... Ei tänne reppuun ihan oikeesti ei mahdu kuin yksi. Yksi. Kaks. Plus sitten ihan vitusti noita spotting roundeja, sit voidaan snipella joku hengeltä. Plus vitusti spotting roundeja. Ja vittu me tehdään kahdella smavinkudilla. No, ammutaan 2 pemaria paskaksi. Se on puolet yli niiden vaunuista. Joko saa suorittaa? Ei. No ne ei oo vastannut mitään, niin me oletaan, että se masentuu. Kai vittu mä oon mitään, voi vittu mitä paska. Oh, otan kantoon se. Mitä me tehdään kahdella? Vittu mä oon mun ekan ohittaja, toka menee metri vielä ohitte. Eli mun on oikeesti pakko ampua ensin spotting roundin. Ja sit ne ampuu mut, kun ne kuulee sen ääni. Eihän ne siellä valmusi sillä mitään kuulla. No, mutta sit siellä on... Eikä muuten mitään, oliks siellä sumuiset optiikat, koska nyt on sumu. Niitä oli niin paljon niitä pemareita, että siellä voi olla ihan ketä tahansa. Ja on paljon sumuisia optiikoita nyt.
Joo, niissä ei ole commanderia, että ne ei muuten sitten tasan kato kuin eteen ja sinne suuntaan, mihinkä ne ampuu. No eihän niillä oikeesti kapeneen ole vehkeessä yleensä kuin commanderia ole. Combat mission. Niin ne ampuu jo, ja ensimmäinen kuoli. Nyt se vois suorittaa afikoukku. No niin, yksi tyyppi on jo kuollut, nyt kun on koukun aika. Se on aina hyvä tietää, milloin on ensimmäinen kuollut, kun tulee toi skeletoni. Mulla on joku kaksi lipa, kolme lipasta tässä aseessa. No niin. Mulla on joku kolme kannossa ja yksi aseeseen, eli neljä. No mutta meillä on spotting roundeja. Tungen niin. Onko sulla kiikarit? No arvaa. On. No ei tietystikin. Pystytkö säätää sitä tähtäintä? 500. Koukkupyyntö välitetty eteenpäin, toistaiseksi torpattu. Saatana, ruoste on torpannut meidän koukkupyyntö. Nyt tuli kontakti, vähän isompi. Niin vitun röpöliästä maastoa, että sä voisit vaan jemmailla itses tossa keskellä peltoakin ja kukaan ei huomais mitään. Mistä tota ootas voitu puolustaa tossa keskellä peltoa? Se oiskin ollut hyvä, kun ne ois työnnetty tohon ihan eteen näin jätkät. Siis mä oisin ainakin no siis, no en mä tiiä. Tätä on ois voinut pistää, mutta taas toisaalta. Niin me ootas voitu työntää tohon eteen jo kauan aikaa sitten, tossa on tota suoraan Eastissä on paljon röpyliäisempää, tuossa Northeastissä on vähän tasaisempaa. Mut nyt tää taas, että kun me ollaan tässä, niin on ihan vitun turhaa. Koska jos tuolla tulee koukkupartio, niin me ei voida tehdä sille mitään, koska meitä on kaksi. Se on kumminkin kaksi joukkuetta, että luulisin, että ne olisi hyökännyt molemmat jo. No tiedäks sinne, niin tuo Victor 2 suolama nyt ei iveetä tuolla laidassa ja vetäytyy Romeo 2 alueella. Victor 2 on siellä suolannut jotain, menee Romeo 2, ja siellä meni joku vikkurehti kamalus. Tuo on Pemari. Vittu. Siis nyt kun mä menetäis vaan tohon East, niin mä voitais vaan pum. Niin no. Tätä kutsutais reaktiivisessa puolustuksessa. No mutta eihän se on Mannerheim-linja. Pojone iso paha vaunu meidän omiin. Niin sitä ei tiiä. Sieltä taas mennä tikalta taas niin. Out of 4. Paitsi ettei se olisi meidän puolella. Out of 4. Joo, tuntematon no irti sieltä takaisin ryhmäparin, lähdetään kohta pittuun täältä. No niin, palkki. Nyt eli tuli käsky. Mihin meidän pitää mennä? Ois. Ja vaunu kuulitte, tullaan kohta sinne päin.
Ei mikään kiinni. Anna ne on staminaa niin ainakaan vielä. Ootas hetki, Windows Operating System haluaa ottaa TCP-yhteyden. No anna sen ottaa vaikka 3. Tuntematon, saatko irtikäs? Joo, hyvä, tuossa te olette. Joo. Piirä johdalla Norttiin, vaunuun kohti. Johnny, johda. Jään palkki sinne vaunulle. Suuntaan, niin kaikki toistaa, niin kaikki tulee. Saisiko Jone tälläin niinku... Sitten ryhmä, puolustusasema, tiistiin, saman muodostelma kuin äsken. Ja no voi vittu tätä mitään tunne. Päivä. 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 Saatko sä palkki yhtään kutioitettua tuota marsusta? Mä voin yrittää, mutta epäilys on aika suuri. Rettänsä mäkin voi, mutta sitten mun täytyy heittää, mä en pysty juokseen yhteen. Niin. Kuulet. No eihän siellä enää oo ees niitä. Ne kun on siellä autossa. Missä nyt on se auto? No okei, okay. Eli kuule se nyt. Auto on pohjoisessa. Joo, hyvä. Okay. Eli valmistaudu, että me pysähdytään Delta 4 alueella, pudotetaan punainen partio siihen ja sitten ne hakee hanvia ja sitten lähdetään sitten kympin määräämään seuraavaan paikkaan. Kuitti. Ja todennäköisesti nopein reitti on tietä myötäisesti. Käynnissä jo moottoria. Älä turha vielä. Nelonen. Kyllä sain Romeo 2, mulla on vanhan lähtöä, niin 10 sekkaa, niin mä oon kyydissä. Ryhmä, ajoneuvo on nouskaa, Kriil, reitti, Romeo 2, Delta 4 täältä. Rö, mennään Romeo 2, kuukausi. Olin muuten oikeassa pikselissä, siellä oli hyrssiä. Ryhmä. Ajoneuvo nousi, tulkaa. Kriil ohjaa radion kautta sitten. Ole kyys. Mikko ei ole kyys. Nyt on kyys. Ajelen suunta Nord. Suunta toista. Nord. Kuit. Paikka mihin me mennään vaunojen suolattuksi. Kerro. Ulos vaan. Niin, Jonen, kone haluut sä, että me mennään kaikki sinne? Joo, Kriil ohjeessa. Romeo 2. Kriili loput ryhmästä kuljeta Romeo 2. Joo, eli voi kokeilla varmaan tuolta Nordista sinne. Eli joo, kyllä. Eli ajaa suunta Nordista. Sanoisin, että Kriil Uniform 8 alue läpi, niin siihen tielle Uniform 7. Eli Nordi. Joo, sinne joo. Menin sitten vielä tuolta itse päätien kautta. Menee varmaan. Mä en muista pääseekö sellaista kivikosta miten hyvin lähti.
Joo, ei kivukkoja, vaan uniform 8, uniform 7 siitä tien myötäisesti. Missä pitossa on uniform, pitää, kun nää on nää merit? Tuolla, niin joo. Joo, siinä joo. Suoraan eessä. Siihen vaan uralle ja seuraavasta risteyksestä vasen. Kuitte. Seuraava risteys vasen. Jo. Nelan tiedottaa uniform 7 etakohteelle. Max 5. Puske uraa pitkin vaan, kunnes tie loppuu. Oh vittu. Vaan se humpee perästä. Kuuletus. Risteys eessä 200 metriä siitä oikealle. Risteys oikealle. Seuraava risteyks, niin siihen pysähtää parista metriä. Tuossa näkyy ne rakennukset vasemmalla, niin siihen vaan johonkin metsäsuojaan. Voi. Joo, no, on seis. Ja Grilli kominnas tulos. Joo, tulos. Tulos, tulos, tulos. Pysy paikassa, otat suoja-aseman näistä taloista. On. Jone. Joo. Sä olet kuulosta. Joo, katsotaan. Mä yritän vähän saada silmät tästä maasta. Otetaan isti. Joo. Mennään tuohon Southkiin isti. Southkiin. Southkiin isti metsää. Sata eteenpäin. Siitä metsä rajastaa sen. Ai. Mä en palkki yhden maan. Hyi vittu! Täällä mennä. Tänne mahdu kuin yks. Mä tiedän, mä otin OEDP-t. Painan vittu. Mä nyt siitäkin menee paskaksi. Joo, no mulla on HEA. Vaan posta JV-tä kysyä muutakiksi. No eikö se HEA AT, mikä vittu olikaan, niin on paskempaa JV-tä. En minä tiedä, tuo
Mä olen vaan tuolla maapaa mahtaa. Tästä päästään karkuun, niin Northeastiin tuolla kapolku, mitä pitkin voidaan sitten mennä peissiin, jos tarvitsee vaatia. Mä olen sen 40 kiloa, että mä en hirveästi mene mihinkään. Palkki. Liiku tuon punaisen kanssa. Meillä on vielä tuntematon radionsa kanssa. Joo, niin. Vihreä. Jonen perässä nyt tähän saut. Roskee Joni. Jonen mukaan. Saatis me tuntematon ohjeet mennä johonkin? En mä tiedä, se mulla sanonut mitään. Okei, no mennään sitten southwestiin. Joo, tuntematon. Ota yhteen tuohon häröön ja kuuntele sitä. Ok. Mihinkä ne punainen meni? En minä tiedä, meidän pitäis ottaa häröön kuulemma komento. Oho, ja. Siis tuntematon, niin teidän asema on nyt Northwestin puolella Romeo 2. Savopelto, silmät siihen. Okei. Okay. Vihreä sininen silmittää linjan mielisestä ja sitten. Nämä palkki tänne varmaan Roomea 4. tai jonkin minä tiedän. Jone. Päät. Siirry Romea 1 pohjoispuolelle, MSR Liman pohjoispuolella metsään suojissa niin, että saat silmät tuohon Häme ja Papa 3 alueelle ja pystyt ampumaan pellon ylitte. Vaunu, Jone. Jätä MSR Liman ton iistipuolelle metsän laita. Älä siirry Romeo 1 ihan alue, se on ihan vitu liian aukeeta. Päästä vielä eteenpäin, jos mä puskin. Mulla mitä on, Jomi, se käski härön mennä. Se on jossain tänne käski kai mennä. En minä tiedä. Mä piti kattoo tohon nyt tohon southwestiin. Mutta ei mennä tonne tien ylitte, kun ei sieltä pääse enää. No kun en mä pysty ampuun tonne enää mistään, toi niinku... Vaunu, seuraa mua. Ei tuolla vampa kuin 500 metriä. Ja täällä on niin paskaa maasta, ihan sama mihin me mennään, niin me näytään heti. Tää on sanottu, että odotetaan tässä ja sitten jos nähdään jotain, niin tehdään pelin liikkeen. Tästä asemat johon. Mä sanoin, että meidät nähdään ensin, mutta ihan... Joo, fine. Palat sitä kuusta, niin... Ei, ei. Meillä on tässä vähän puita eessä, mutta ei meidän tarvii mitään nähdä sitten, kun ruvetaan ampumaan, että jos tulee jotain suuntia, niin ammutaan sinne vaan vittu sitten. Joo, Grill itse asiassa, jos jaksatte, niin peruuttakaa ja itse pokaa se tähän niin kuin mun asema, missä... Vittu, että tota on ennen mikroon tai vaunua tuon. Niin, no, mä en toiselta puolta ihan paska paikka. Varo peruut. Ei sitä vaunun mikroimista ole mitään hyötyä, jos ei tota... On mitään, mitä näkee. Jos vaan vaunun toimia, niin yksin.
tullaan tänne mun perässä. Ihan vitu se on. Mä käyn hakemassa kahvia. Vois melkein tehdä kohta itse samaa. Paunu seis tosta. Jos me pyydät asemaan, niin ajatte vaan tohon metsän reunalle ja otatte silmän suoraan tohon salt ja veste. Mutta siinä on tohon palkille, jos se haluaa ampua sinne. Ei, paunu seis siihen. Mä käyn hakemaan kahvia PRP. Vaunu, pysykää vaan piilossa tossa, se on ihan hyvä paikka. Takas. Mä palkkaan jakamassa kahvia, se sinkoi sinne selän takana, jos tarvitaan. Tää? Aina kahvia. Inkoista maassa. Joo. Kaukana. Papa kolmosella, papa vitosellakin näkyy liikettä jo. Ei tässä sinne radioon. Papa vitosella on nähty liikettä. Vaunu eteenpäin vaan sille, että tuo silmät on eteenpäin. Tämä on KK. Ampuu ton suoraan southwest. Kysin ampua singon. No jos ei siellä oo vaunua, niin älä. No mutta meillä on siellä autolla niitä ammuksia vielä. Ei näin ihan hirveä. No mutta yhden kohdan, no joo. Ja miten mun? Sellaiset ammutaan vielä mun helvetin tällä roikolla tonne. Kympyllä, niillä on paljon enemmän ammuksia. Sinne päälle eikä muista koneessa siitä. Vaunu, tulet näihin rakennuksiin northeast puolelle. Suoraan nyt vestiin. Tuu tänne talojen vestireunalle. Papa kolmosella ammataan tuota Romea kolmosella.
Mm. Vaanu, vasemmalle 50. On just siellä, missä vaan sovuu. Nyt on se vasemma. Ampuka, ampuka. Heitin. Vaunu irti, tuli RPG. Metsän puolelle suojaa sitten. On menevet. Meidän suoraan saa autista jostain. Tarjolla jossain näet. Mä en näe. Mä näen JV:tä. Suunta. Taata 80 suoraan melkein. Vaunukin on jossain sieltä. Vitti kun tuon tapaa. Mulla on tuossa 170 tuo. Vaunu. Mä näen vaunun. Täällä, kun toi vaan. Joo, mä näen sen vaan. Paljon sen... Kottingilla. Varo. Vittu! No ihan liian pitkä matka. Pysytään täällä. Mikä tilanne? Oi vittu. Saatiinpa se vaunu ainakin irto. Vastaisko se Jone mitään äsken sen radio? Ei. Puhuille sitä. Vaunu. No ei mitään. Rotel 2 kasaan. Me irtuutetaan nyt sinisen kanssa. Jos löydätte vihreän kanssa jostain matkan puolelta, niin irti vaan Rotel 2. Oi vittu. Miks mä edes ammuin sinne? No, vittu kun on ihan vitun turha laitos. Vitusta savua. Pusketaan tohon tien ylitse tohon metsään. Kaukana, niin katsellaan tätä. Mä oon tuo Roomea 4 metrissä nyt. Kuulitti, me tultiin loppuryhmän kanssa nyt tohon Roomea 2:lle. Otettiin aika pikkuisin turpaan tuolla MSR-liman varrella, niin... Joo, ei meillä mitään, kun noilla voi ampua mua 500 metriä, niin jos mä oon aina vähän turhia laitteita tällä asioilla. Punainen, älkää avatko tulta ennen kuin on pakko.
ettei ne huomaa, että meitä välttämättä. Hypästä, kun ne avaa, lähtee ylittää auketa tyyli. Palkki, ok. Joo, meillä on tässä vaan tällä hetkellä aika hyvä tuliasema, ettei välttämättä haluta lähteä. Onks te vestiä, kuin hyvät silmäsiin? Palkki. No nähdään tuo auki okay. Yli ainakin tosta helvetin hyvin, että et sille. Ampuks ne meitä? Me lähetään! Mennään Romeo kakkoselle! Sain, kun lähti. Palkki! Koppi! Mennään ton Northeastin kautta. Kympin käskystä tällä alulla vaikuttamaan. Nelonen nyt hyppää pois teidän jalosta pyörimästä, lähtee selkäjoukkoon. Onne! Joo, koitetaan häiritä sitä JP:tä tässä. Katsotaan, ettei käy. Vaihi! Joo, ole hyvä vaan. Ahaha. Olipahan vittu aikamoinen ihme pelaaja. Siis taktinen manuveri. Kyllä. Laskettu, että se menee ainakin 3 minuuttia. Jääks keltaisessa ketä hengissä? Kaikki. No niin, tuutko tähän Romeo 2? No me otetaan vaan irti Norttiin. Mutta eihän tosta tullu ollenkaan sirpaleita tosta edes pitu keskityksestä. Tuli, me vihels vaan yli. Mä otan tuota autosta vähän singun kuten. Jos punainen saa kantoa, niin on kans ihan jees. Joo. Joo. Mikä pitu risu tässä nyt on? No niin, sit ajoneuvo noukkaa, lähetään muutamalla kuskiks. Kyytii. Kaikki kyytii. Sitten ajetaan tonne Romeo ykköselle pohjoisen kautta. Kaikki. No niin. Roska ja Finsoni ei, mutta ne on varmaan jossain. Ne on vittu eksytään se onnekin. Ne vaikka tosi yhdelle pitää tiedä. No ylläri, että ne puhon eksy. No mitä hajaa ne, mihin me mennään? Kurelius. Joo, tosiaan minä keksin tässä radio. Iistit tuohon metsään reuhun.
Me ollaan nyt täällä aukealla. Aukealla ollut. Joo, sitten vaan sopii. Tuolla on kyllä. Siinä on mulle mitään hommaa jo. Ainakin tuolla ampui meidän Southwestissä nyt Smavi. Se oli oma, se on Romeo 2. Eli siellä on varmaan toi vitun Sony ja Tross. Joo, sinne siis. Siis toi... sinne metsän puolella. Jos me mennään tästä Westiin, me mennään Romeo 2, niin Romeo 1 on meidän saavassa. No mä en mennä mitään ulos. Noni, sitten vaan Southwest. Ollaanko me haetaan tämän Johnny ja Troskaa? Ei mahtu kuitenkin. Vitun sama, mä ajan nyt tänne päin sitten. En mä tiedä, mä en ajan sitä South West East. Tos. Tossa me ollaan nyt Roomea ykkösellä, tässä on rakennus meidän vieressä South Westissä. Okei, kuitti seinä ja kaikki ulos. Takaa niitä singon kuteen. Mikko mukaan. Se on sen tarvi. Tässä on Robe 1. Tässä on helvetti, noin hukassa voi olla. Älkää nyt menkö sinne purkkiin. Mitään vaikutusmahdollisuuksia täällä. Ei me täältä voida tehdä mitään. Koukkua, koukkua. Koko ryhmä pitäis olla hengissä. Jarkone, että kuuluu mitään pikkästä. Onks Jarkone kaapu? En mä tiedä mitä Jarkone on. Kyllä se ainakin täällä äsken oli vielä lyhyessä. Ei, tuolla huutaakin vittu. En mä tiedä, mennään. Mitä me tehdään? Jonee, mitä me tehdään? Oo hiljaa tuntema. Mä oon näköjään hiljaa, mennään sautta. Käsky olen tän nyt koukata, niin vittu koukata. Tuleeks se muurin? Ei ne. Voidaan mennä liikaa muuten tonne etelään. Tuntemat. Saatko katsottua nyt tonne Westiin ja silmät sinne Westiin suurin piirtein ne Papa 3 kautta Romeo 3 väliä? Saadaan me silmät, mutta me voidaan tehdä mitään. Vaikka siellä on 400 metriä, toivotetaan kaviikasta. Eikö tuohonkaan tain 500 metriä, siinä on 400 metriä. Noniin. Valkki.
Mitä me tehdään? Me ollaan tässä ja katsotaan vesti. Selvä. Pystytään näissä paikoissa yrittää nyt saada silmät tuonne Northwest Westiin, sillä ne on metsikkö. Mies joku ampuisi. Siinä silmät, niin ne ampuisi. Satoisi vaikka vaan liikettä. On nähnyt oletettavasti meidät täällä kyllä ja ampuu morkulaa tänne kohon. Ois alemmaa heitintä kohta toi rakennus. Otetaan tässä. Tää on hyvä monttu. Kyllä. Me voidaan mennä näin sauttiin 100 metriä. Alkaa tulla toi miinakenttä lähelle, me oltiin just tossain tossa äsken. Tää mennä aika hyvin, kun tuo vihollisen hyökkäys on pysytty ihan täysin. Nyt kyllä pitäis olla se korttipelimoddi. Niin tai kai vaan röökit esiin. Tuntenut, Jone. No? Lähetään irti täältä, niin kasaan sinne Romeo ykkösen hujakoille. Ja nähdään siellä otetaan Victor kakkoset kyyteen. Kuitti. Me ollaan nyt oikeesti kierretty siis mapin reunasta toiseen. Joo, toi peisissä ei ole vielä käyty. Joo, me lähdetään sitten koko poppolan X-ray 2 alueelle. Lähemmäs mentiin jo. Mennään tuon Northwestiin, tuossa on toi monttu, niin ei varmaan.
Victor 24. Joo, me ollaan tulossa puolella partiolla vielä tosta tonne Romeo ykkösellä, niin menee hetki. Älkää menkö nyt enää, tulkaa tähän. Me ollaan lähes. Joku se roska. Joo joo, siis haet sen, mutta me lähdetään mahdollisimman pian X-ray 2. Minne? Me lähdetään X-ray 2, eli ihan helvetin kauas. Että haet sen roskan, tuutte tähän. Mutta tuosta oli maikaa, että... No kun voidaan heittää tietysti tarkoittaa. En mä tiedä, siis se on kakkoselta kysytty kyytiä, en minä tiedä. Joo, ne haluatko tossa tää Victor 1-2 meidän luon? Voidaanko mennä niiden kyllä, Scotts ennenkin sanoo, että ne voi heittää? Joo. Hyppäättekö se vaunun kyytiin? Nyt tullaan vaunun kyytiin, joko no siniset vittu vaan vielä tulee tuolta perässä. Mut toi on jo ne eri vaunu sitten. Ei helvetti, kun se ei kuuntele. Kaikki kyydissä saa liikkua. Jes eteenpäin, nordista. Sinne Romeo kakkosen suuntaan on se... ...roska, jossa se menee. Mitä huomioon? Se täällä menee niin... Se on noista rakennuksista jollekin nordista. Mutta siis me mennään jo kauas niistä. Aja kääntää suuntaan nordista. No ihan sanoo, että tarvii sinko-ammuksia. Sinko-ammuksia Romeo 2. Ei se Romeo 2 ole mitään. No, se auto. Ei se... ole siellä. Se on siis te tulitte autolla Romeo 1 alueelle. Joo, se siirrettiin Romeo 2. No niin. Okei. Okay. Mitä lähtee nyt suoraan Norpeesta? Te voitte jättää muutaman miehen hakemaan tuossa Romeo 6 alueesta. No minä sen näköinen, että vittu kun on kiinnostunut. Kommentit sille, että yksys huomioon tulos Pemari ykkös. Ei mitään uutta. Just. Tähän toi M2 menee läpi sitten noista. Älä vedä uraa pitkin, koska se menee niin, että niin yrittää lähteä. Ajetaan suoraan monopystiin. Suoraan. Nyt
Tootsin virtuaalipippeli kasvataan vähän, kun sai sanon noin. Kyllä hieno sanoa, että se on puhuttu tänne suomen kielen sääntöön. Virtuaalipippeli. Tällä hetkellä Juliet Tuhonen on yhdessä siirtynyt. Pitäisikö nyt olla kohtaa Supreme Commander Scots? Voidaanko kuulla limaa pitkin vai tuleeko pois? Überführer. Näitähän teet X-Ray 2. Joo, pohjoisen kautta limaan ja sitten itse asiassa X-Ray... Otas vähän aikaa suoraan pohjoiseen. Joo. Scots heti kun... Meidän Southwestissa on savuja ihan vituusti. Joo, olla. Ei mennä sinne. Eli murehdita niistä. Murehditaan relevanteista asioista. Scotsi. Uusi kohde. Nyt suoraan vesti. Alkki. No. No niin. Ai X-Ray 4 haluttu rakennukseen? Joo, mutta jätän meidät siihen liman pohjoispuolelle, että siirrytään sitten sinne X-Ray 4 asti. Missä vittu saa limaa? Me jätetään teidät X-Ray 3. Kuikki korjaa vasemmalle, korjaa vasemmalle. Joo. Ja mennä pelialueen ulkopuolelle. Hei, tuolla on rekki, siis oma rekka, joo, sä oot mistä. Hei! Hei! Wow, mä pelän sinne sinne PRT. Ai ei, oli mustelma. No jos sä viitti. Ai taas suoraan vesti. Oi kun helpotti. Haluatko melkein niin kuin äiti puhaltanut? Jos olisi Hello Kitty. Ei, ryhmä kuulolla. Palkki. Mitä? En mä tarvi kun sulta tyyli yhden spotting roundin, jossa on 5 yhdessä. Okei. Okay. Muu ryhmä, XV6 tähän mettekään alue ja sit sinne tonne. Muu ryhmä, mikä oli se muu ryhmä? Tuo. Muu ryhmä, kattokaa kartta. Muu ryhmä, joo, kattokaa kartta. Pääsen tästä ylös. Korjaa suuntaan 2-5 ja tämän teetä. Härö. Kerro. XV7, suunta et. Sai. Vittu näitä 6. Ära, mulla on 3 vuotta tuolta OK. Tää sille. Jes, vasemmalle eteen. Palkki ja tuntematon. Mäki 123, katsokaa kartta. Vau, 6. Herrasmäki ulos. Joo, mene pois. Ulos. 102, 3. Ja kaskotsi hauska. Suoraan vestiin. Ryhmä jonin perässä. Sainkin tohon. Tänne suuntaan. Joo. Joo. Mä menin lujaa. Tää on palkki nää kukkulatkaan jossain tässä. En mä kuule mitään. Eikö ne jossain auto? Täytyy nämä pestiin puski, että nähdään tuonne. Niin jo vittu. Mä menis molemmat roskataas. En siitä tiiä. Itsehän olen nähnyt tällä hetkellä vain yhden juoksevan vihollisen koko vitun paskassa. Mä näin sen vaunun ja sitten mä näin yhden tyypin sen vieressä. Tässä on hyvä asema. Niin vittu, mä en tässä pitäis ampua. Kai meidän Southwestiin kautta vestiin pitää.
tuossa eessä juoksi joku runkkari. Se on varmaan sitä härän porukkaa. Mistä tämä jätkii vähän vauhtia? Tän häräpallo. Ups. Mitä tuo vestissä on, kun se näyttää siihen, kun se olisi hirveä kasa saapuu? Tuommoinen valkoinen. Kartan reuna. Ois. Ei oo, tää jatkuu vielä länteen aika hyvin. Ei kyllä, tää on kartan reuna. Mitä kun VT, mitä ne menee täällä? Eikö se jatku ainakin tänne saakka tyyliin se kartta? No mitä kun katsot tänne norttiin, siellä on kartan reuna kanssa. Hei, tossa meni pestissä liikkuu joku. No se marsu. Tää varmaan ei oo katsottu tuonne Southiin. Mä en tiedä mikä muu tuolla oli. Näetkö sä jotain JV-tä siin? Ei, kun mä näen Marsun justiinsa. Mihin me seuraavaksi liikutaan? Olisiko vaikka Tango 3? Me ei voida tätä vaikuttaa mihinkään ne näkemättä ja kilometriä ennen kuin me pystytään vaikuttamaan. Me suoritetaan täältä sitten vastahyökkäys, kun me menetetään toi. Joo, paljon. Ohe singoa muskella tuli tänne äsken. Ja joku vaunu meni. Joo. Varmaan joku marsu veikkaus. Siinä ainakin on RPG äsken kova. Voi olla hummerikki. Mun reppu on taas sitten tossa. Joo. Jos tarvii hakea sen ammuksi jotain sinkoiksi. Onks toi nyt sitten suoraan toi niinku Z1 alue, missä toi savu on? Vai onko mä ihan väärässä? Mitä? Et tuolla Southissa, kun on toi punainen talo kaukana. Joo. Niin se on Z1. Hetkonen. Joo, on sulu 1. Eli meidän pitäis mennä ainakin parissa taametriä, että me voitais edes ampua tän, tai mä voisin ampua sen. Lähdään operoimaan sitten eteen. Hei, nyt on suoraan Southissa ton sulu hirveä savutus. Mennäänkö vestiin päin vaan? Jäädään kattelemaan tähän. Tää on mun mielestä ihan hyvä paikka. Päästään meidän täältä sitten tonne suuntaan karkuun, sitä ryvaatiin. Ei meidän täältä tonne kohdealueelle kannata mennä.
Ei, paitsi sit kun tehdään se vastahyökkäys. No joo, mutta tää on hyvä ampua, kun ne menee tohon, katso, tossa on toi rakennus. Nyt etumassa juoksee jätkää. No ne on ne punainen. Eiku vittu skotsi siellä kalsareissa saa viilettää. Tää? Tossa noin. Ykkösellä havaittu vihollista tossa. Talvieressa. Skotsi siellä kalsareilla saa viilettää. Sitten tossa valkossa savua, siellä liikkuu vihollista. Juu, ne on nähty. Hyvä. Mä kiinni. Tarin kohdealueella tulee tykistä. Mehän pystytään täältä ampua tuonne kohdealueelle, kun ne ryömii sinne jossain vaiheessa. Siis just tohon seinään ammutaan se singon. Kun ne on siinä. Ollaankohan me jossain tossa kohtaa? Me ollaan varmaan pikkasen siitä pohjoiseen. Ootas mä katon ympäri. Mä sanoisin, että me ollaan jossain tässä. Tää on aika hyvä. Mä sanoin, että me ollaan tossa. Kato, on noin lähellä toi vitu rakennustyömaa. Ei se voi olla vitu 200 metrin päässä. Saltiistii 150, no joo. Jossain tossa. Me ollaan se, me ei olla tossa metsässä meinaa. Ei, me ollaan tossa jossa. Nelonen tilanne. Ollaan enemmän pohjoiseen täällä jossain. Ei oo tehty. Ainakin kaksi hengissä. Saltiistiin on suoraan, niin se olisi jossain... Toi voisi olla toi monttu aika hyvä. Eli... Sit sä voinut sen tonnekin kertoa, anna mennä vaan. Joo, eli ryhmittynyt tosiaan X-ray-4 ja... Nää koira X-ray-6 ja X-ray-7 on väliin. Silmät saupeista. Okay. Siis tossa on toi halli on suoraan meidän... ...kakkoset sulu ykkösen välissä on vihollinen, että he saattivat vaikuttiin heikkiin väärin tulella, että vihollinen tulee myös... Toi on tossa. ...tosen eteläpuolelle. Jä, onko? Näkyy sitä tästä risteystä. Mut siis... Tossa on suoraan toi halli, mä en oo pakko olla itse tuolla. Ollaan tossa. Joo. Totta puhu. Nyt tulee aika kovaa tuulta tosta suoraan meidän saatiin. On rynnäkkö menossa kohteelle sulu kakkosen kautta. Sano, että vihollista rynnäköi nyt siihen... Saatti puolelle sitä betonia. Siihen... Vihollinen rynnäköi siihen saatti... Puolella sitä betonia. Mitä vitun betonia? Joo, Jone sai. Maanskin tuntemaan siirtykäiset aseman pystyt vaikuttaa. Mä oon vielä puolella, että mä tulen nyt tosta myös betonin. Eteenpäin. Etti kuulet hipi sisäkylki. Tulee valvoille päälle. Mä voin juosta liikaa. Okay. Onks se nyt toi... ei se oo toi.
betoni. Epäin rakennus tuossa tuo. Se on just toi rakennus. On on. Tee vitoinen rakennusteema. Suoraan saa pistissä vaan. Vihreä savuisti. Oma marssu tuolta tulee. Maihin. Just ton takia. Mut se tuli kohdealla tuota meidän marssua. Etäisyys. 200 ehkä. 150. 150 kuitti. Varo. No niin, 5 minuutin debrief-taukko ja sitten jatkuu pelit. Sitä auto ei koskaan ollut. Niin, ja se taisi itse asiassa vähän pohjoisempana sitä Romeo kakkosesta. No. Vittu, mitä paskaa ton pusikon kanssa taas. Ei kun vittu, mehän tultiin autolla pois sieltä. Ne niin. Joku taisi sen mainita. Mä jään sinne seikkailemaan pusikoin. Mä tulin troska etsimään sua, että mä löysin venäläisiä ja juoksin pois. Joo, no, tois melkein, kämmätty yhtä sun toista, mutta... Teiltä.
toinen taas. Se on paha, kun yrittää johtaa tehtävää sille, kun olisi radiot, mutta ei sitten kuitenkaan ole. Niin sitten kaikki on siellä jotenkin hajalla ja sitten kukaan ei saa enää juteltu toistensa kanssa. No hyvä. Onnistutteko me siis? Pystyttekö me puolustaa tota? Oliko tuo voitto vai ei? No ehkä se oli molempien osapuolien häviin. Otan näin. Mentiinkö niin palasiksi? Joo. Aina tos viipyy. Hauskaa oli. No, en tiedä, ei mulla kyllä. Vittu. Joutui juokseen ettei noit partiot sieltä niinku pitkin mettää koko ajan, kun ei pysty juttelemaan. Mä kyllä tiirailee tossa aukon reunassa kattelemaan, että missähän ne vaan on. Tuli sitten katoa, että mitä vittua siellä sen telaat, eikä läistä kohden. Ei liiku. Mä spotting roundia menemään. Pantti vaan, kun ei sitä toista saa. Mitti liikenteeseen. Ihan hyvä aina. Varmaan viimeiset 3 viikon peli, että paska. Ei pidä katsoa sitä hyvää putkea. Niin, tullu on pitempi putke. Ei se näköjään tuu se ORS. Voi voi. Joo, mut toi on kyllä paha, kun liikutellaan. Paljon ja kun ei kaikilla radioita, niin heti kun se ryhmä levitettyä, niin sit saman tien pitäisi lähteä noukkimaan ja takaisin, niin stamina loppuu ja kaikkea mahdollista, vaikka juoksisi oikeassa muodossa ja tälleen. No hyvä, katsoa mitä mieltä ne on tuolla kymmissä. Kyllä nyt ARVIP. Niin, mähän Tarmo tuolla Windows Movie Makerillä. Juu. Nyt tämäkö käy siinä? Kyllä, siis se, sillä voi määritellä kaikkien näiden exe-tiedostojen maksimen hommat. Siinä on vaan esimerkkinä tuo sattumoista syystä, kun tuo Movistudien kanssa on ollut on just muistiongelmia. On käytetty sitä esimerkkinä. Siis mikä oli? Joo, jatketaanpa pikkuhiljaa sitten seuraavalla tehtävällä. Jos olette jatkamassa peliä, niin tulkaa Sottin kanavalle. Jos ette ole, niin poistakaa palvelimelta.
Juu, testi käynnistyssä. Eli testi käynnistys. Ottakaa mikä tahansa slotti. Jes, tehtävä menee päällä. Ei mitään turhaa ammuskelua sitten. Ja kaikki valmojen tykkä varmasti toimii, että ei tarvii ammuskella niilläkään. Joo, tehtävä näyttäisi toivon, että mennään sillä sitten. No niin, kun sanon HEP, niin slotataan molemmille osapuolelle johtajat. Opfrilla alfa 10, Bluefrilla kilo 10, alfa 10 ja bravo 10. HEP. Morpsille voi tässä vaiheessa peliporukka slottaa kavereiksi, jos haluaa. Samoin Pummerille. Bravo 10. Vielä hakusessa Bluefrille. Kilo 10.
Kiitos, Ari. Kun se on HEP, niin täytetään kaikki molempien osapuolien ryhmät aina korjaa johtopartiot, eli Opfrille tuo Alfa 10 ja Blufrille Kilo Alfa ja Bravo 10. HEP. Ja tehtävä tulee lähes täyteen, että jokainen slotti slotataan tähän merkkaan. Eli tarvitaan vielä Kilo 10, Radio Operator Medic ja Alfa 10, Latun Serkeant ja Radio Operator. Ja myöskin Opfro-osapolle radisti. Ja niin paljon on ainakin tuolla Blufro-osapuolella liikkuvia härveleitä, että varmasti jokainen radiomies tulee tarpeeseen. Kaikki on täällä. Kiitos Kivo. Nyt on kaikki täynnä. Kun sanon HEP, niin jokaiseen molemman osapuolen ryhmän johtaja ja vaunuihin ja assetteihin myöskin pomot. HEP. Hyvältä näyttää Opfrin puolella ja myös ja Buffarista vielä puuttuu toi Victor Kakkonen komentaja. Eli vielä Victor 2 vaadittais Blufro-osapuolelle. Kiitos Trouska. Eli porukat. Kun sanon HEP, niin Blufro-osapuolelle Victor Kakkosen kuljettaja. HEP. Thank you.
siis Breacher on vapaasti suomennettuna niin kurottautuja tai ujentautuja. Se olisi ilman B:tä. Mhm. Saavuttaja. No siis jos olisi pelkkä Reacheri, niin sit se on... Jos olisi pelkkä Reacheri, niin sit se olisi niinku kurottelija, mutta kun siinä on toi B siinä edessä, niin... Mitä? Että on oikein suomennettu. Eikö se ole Jack Murtaja? Jack Reacher. Ai Breacher, kovalla B:llä. Eikö Reacher, eikö se ole se hahmo? On jo. Breacher on saarna ja toi Breacher on niinku murtaja, semmonen mikä menee läpi jostain. Joo. Se on niinku kärkimies. Muurin murtaja tai... Tarmolle. Miks Kortonkin on siinä? Mä en niin nyt niin munarit. Maha. Easy start. Capture the basque. Oho, tällä kertaa mennäänkin pohjoisesta tänne kyllä. Eli me en sitten jaksako tulla pelaamaan, mutta sitten kun katsotaan Tarmo striimiä, niin alkoi säälittää niin paljon, että pakko lähteä. Vai oliko se tunne myötä häpeä? Ei, mä voin kuvitella sen olkapää ja kantoside paskan. No voi. No niin, jos saadaan jonkunnäköisen partio jo aikaiseksi. Toivoisin, että mulla on kaksi teamleaderia ja niiden alla kaikki taistelijat. Ei tarvii itse johtaa yhtään miestä. Ja pinaa. Onko mitään toivea tästä partion koostumuksesta? Ei. Huomioikaa mission notes. Siellä on, että meillä on lupa käytellä vihollisen härveleitä. Mm-hmm. Kirjaksaa Tarmo, niin mä voin lueta. Joo, käy. Haluatko konekiväärin? Ei vaan sama. Ollaan taas ollut konekiväärin. Tilanne on nyt semmonen sitten, että meidän sotaherra maksaa teille kaikille siitä, että jokainen käy vuorollaan nurkalla ampumassa sarjaa. Ei tarvi olla kauhean tarkka, mutta nurkalla pitää käydä. Sinkapartio voi sitten backblastilla tappaa pari omaa. Täältä mitaleja. Eikö sä tarvot valmis? Juu. Ja Tarmo, Oxidizer, Ode, Takku. Kuulostaa ihan joltain deodoranttimerkin. Perkele. niin, mulle sanoi toi frendi samaa eka kerta pelaamassa, niin mietin, että menekö mä sinne vai yritinkö mä tuoda sen tänne vai? Missä ryhmässä se on? Se oli... Oliko se Alfa ykkösessä? No, mulla on varmaan saman verran äijää. Ja sä voit sen tänne ottaa, sopii mulle. No joo, okay. Pitääks meistä nyt sit joku lähteä kytkeen? Oxidizer voi mennä. Fuck! Ei. Vai voidaan me mennä, sinnekin ihan mitä vaan. Ei, no problem, ei tänne tähän. Joku menee meistä vaihto-oppina. Tässä olisi hyvä keino päästä tuntemattomasta. Ei, mä oon vaunussa. Mä vaunutelin muutama huutelee tänne. Perkele. No, tuonne on Jesperi, Kortonki, tämmöinen ja sitten Parko. Ja no hyppä. Mitkä on vaikka pelikki? Mä en näe sinne ketään nyt. Onko se joku? Ensio. Ei kun Enska. No niin. Laita vaikka Enska sitten siis niin se. Joo, pistä se verkkoon se sun kaveri siihen punaiseen mukaan sitten. Tarmolla on siellä sitten. Yksi rias oli se. Mikä on tämä? Kärkipartios. Mikä on kärkipartio ja vahvikken nimi? Mikä vahvike? Soma. Vähän niinku nätti. Soma. Meikä tosi nätti. No mä. Vähän niinku minä. Ootko Takku ehtinyt Somalle opastaa niinku
pelikuviot alkuun. Osaa käytellä vehkeitä jne. Mä kattelin jotain bootcamp-videot teiltä ja tuota... Mä pidän kädestä sitä. Se on sen verran sama. Joo. Eli oot sitten tää kaverikaan tuli tuossa... Joka kaikki vastaan kaikkia, niin sehän jopa mahti. Ai, mitä? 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 Niin tuossa ennen kuin alkoi nämä viikkopelit, niin olit siellä Clusterfugissa. En mä tiedä, mistä täytyis puhut. Ja kun sinnekin tuli yksi ensi kertalla, niin tämä on Pemari just. Niist. Joo, näpertäkää sitten partiokanavat ja joudutte ehkä opettaa tuolle somalle, että kuinka se lyhyen radioaktiteella toimii. Joo, mä pidän sit tuolle. Kyllä nyt somasti. Joo joo, tosiaan niin pidetään se ryhmän sisäinen pöylinä siellä partiokanavilla ja sitten meikäläinen Tarmo ja Esterit keskustelevat siellä ryhmän kanavassa. Kyllä sinne saa muutkin huikata, jos siellä alkaa jotain tärkeitä kontakteja näkyy. Niin. Mieluummin kyllä niin kuin minun kautta. Niin. Mutta höpinät sinne sitten sinne. Pitäisikö tuntematta mulle? Mikä on Gordon Sidearmi? Onko toi kovin joku miinan paljasti? Eikö sun miina arvo, mikä kort sulla on? Joo, että mikä vei hirveän määrä demoja. Räjättää kuitenkin itseasiassa. Hakatyyli. Kyllä. Se on semmonen niin kuin kansainvälisesti kestävää kehitystä. Länsimaiset aseet meille. Niin, me ollaan erikoisjoukkoja. Niin. Irakilaisia erikoisjoukkoja. Eikö se periaatteessa ekoteko, kun tappaa sen länsimaalaisen? Mm. Hei, mitä tota, onko joku pelannut tällä sarkapadilla joskus semmoista tehtävää, missä ei hyökätä tuonne moskeja? No, joku pelannut tällä sarkapadilla tehtävää, joka ei olisi tänne kylä. Presidentinlinna. Presidentinlinna, joo, siihen on joku tehtävä. Okei, selvä. Aireist my case. Aina pitää hyökätä tuonne moskeja, ja sitten siellä on raskas konekiväri tampumassa niihin portteihin. Tuolla onko tehdas? Sanonpahan vaan. Nordvestissä, sinnekin voisi saada hyvän tehtävän. Se oli muuten vaikka jaruumiin tai jonne. Jotsa eteläpuolella toi kylä. Oletko miettinyt tuota moskeen, että se keskellä se voisi olla hyvä tehtävä paikka? Tuosta. Ah, niin muuten ois. Joo. Tuo aloitusaika. Onko se väärin vai? Ei kai. Eikö se onko sitten 1.40? No ihan sama. Voi se olla. Korjaa vaan. Ehkä mä olin sekasin äsken. Voitko? Laskin, että 15 minuuttia siitä äskeisestä. Ehkä se on. Nyt on puoli 10, niin tohon on 20 minuuttia. On mennyt 5 minuuttia. Okei, korjataan. Ei kun mietin, mainita, että onko joku pyytänyt lisää briefiä. Joo, ei. Okei, okay. Joo. Yes. Isän näkämiä korjattu lakkamisaika 21.40. Viimeksi kun tää pelattiin, me pelattiin puolustajia ja se hyökkäävissi tuli ihan suoraan huutolta suorinta reikkiä ajoneuvon. Onks tää pelattu mukaan? Jos nyt ihan väärin muista. Varmaan joku vastaava vaan. Niin siis just. Edellisellä kerralla kun tonne moskeijaa hyökättiin, sanotaan näin. No kun siinäkin se tuli pohjoisesta se porukka. Joo, mä muistan vielä, että joku rakenteli sinne moskeen sisään hiakkansa kestä jonkun ihan helvetillisen linnan. No joo, sehän oli tukittu ne kaikki sisäänkäynyt ties vaikka mille. Siis, kuten halusin pahannet vaan sanoa, että on niin kuin joka kerta perkele tää sama tehtävä. Mä oon kerran tullut joskus jossain tehtävässä täällä hyökännyt hummereille ihan hirveellä rynnäköllä tonne. Ei kun itse asiassa me oltiin puolustamassa, me puolustettiin tota Lima 9 sitä tehdasaluetta ja sit sinne vittu vihollinen painoi ihan täysin sisään. Sitten joo, me riehottiin siellä keskellä. Tossa mitähän me kuitenkin oltiin tuossa Juliet 9 alueella ja vihollinen tuli tosiaan tota pohjoisen päätietä pitkin täydellä höykillä vaan ajeli ohi. Niin oli jo mitähän määrästä kanssa. Mitähän ihmettä nää karttamerkit oikein meinaa? En tiiä. No kyllä. Onkohan tuo sitten, että... Joku lapsi taas ei... sen näppäin käsistä.
ei mennä noille alueille vissiin, missä on rastit tai sitten vaan. Voi olla. Pummerissa ei. Vetelee pari viivaa. Mitähän viivoja sekin vetelee? Hohoho. Aha, nyt mentiin taas tonne poliisihuumorin puolelle. Tarmo ei vielä oppinut murskaamaan niitä sen pillereitä vetämään viiva. Niin. Menis nopeammin päähän. Voisit alkaa heti vasurilla touhuumaan. Jos hyvän näköinen striimi sen. Pääku vartuu sinne pöytään, sitten tulee valakoneen nenänpä. Meillä oli ihan hyviä käpistelyitä tuossa viime viikonloppuna, kun oli vähän semmosia historiallisia pyssyjä. Esimerkiksi no, Lahti Saloranta ja Emma ja MG4-kokkonen ja... Miksi tälläsi? Lahti Saloranta. Siis hetken, joo, odotan nyt. Emma Lainohan. Tuolla maakunnassa. MG4-kakkonen. Ei oikeastaan mitään puuta tarvi sen jälkeen enää kokea. Täytyy sanoa, että kun nykäs kuulusta, niin meni kyllä viikkorahat siinä. Oliko tota vaihtoputkia teillä? Ois sillä kai ollut, mutta ei me sillä mitään semmoista. Itse just. Niin paljon erää. Kyllä oli vähän semmonen vaihtokin. Kylmää sitä on tehnyt jonkun verran, kun niissä Sakemonien ja KK:ssa näyttäis mulla sama systeemi vielä nykypäivänäkin. No, eihän se juurikaan älyttömästi ero se. Ei, siis ei ollenkaan. Siinä on vaan kaasusysteemi muutettu silleen, että se ei ammu niin hirveätä vauhtia. No, musta siinä on jotakin aivan, siis jotakin ihan minimaalisia muutoksia siinä, mutta siis tosiaan melkein yksi yhteen. Joo, on ampunut Itävalloissa sillä MG5-7, mikä on niinku se mattelipäriä. Meinaa vaihtaa jonkun uuden KK. Mikä helvetti se oli? Joo, mutta toi... Vaunussa varmaan pysyy edelleen. Joo. 8-millinen Mauseri kuitenkin semmoinen niinku euro-1,5 euroa kipale. Mm. Ja vetä koukosta, niin meni silleen prrp 20 euroa, prrp 20 euroa. Vähän silleen... Tuntuu kalliilta, se on rahaa. Niin. Jep. Joskus ostanut semmoisen parisadan laatikon niitä. Se ei tosiaan koukolla kestä, mutta karjusi 8-kolla kestää hetken aikaa rätkien. No se kyllä. Just seuraavan tapaamiseen, jos on jossakin tuossa ampumarataan, niin pääsis kokeilemaan, että siinä on tosiaan ihan miehekäs potka. Joo. Sitten oli myöskin yksi tota tyyppi sitten toi paikalle, ton Barrett M98 Bravon, joka on vähän niinku se Light 50, mutta se ampuu 333 lasi, tota 338 loppua magnumia. Oli aika skifi pyssy. Jep. Ruottalaisten Barrettia on päässyt ampuun. Se on tosiaan semmonen ihan... Vegasissa ihan ok testailu. Vegasissa pääs ampuu sitä pulttilukkosta. Joo. Se oli vaan semmonen säären. Joo, siinä on vaan semmonen säären vahvunen se vaimen, niin siihen laitettu kärkeen. No tietysti kun sisätiloissa ampui, niin se piti olla semmonen. Joo, se saattaa sisätiloissa vähän. No miten veditkö tullut viivoja siellä Vegasissa? Siis näitä murskattuja pillereitä. No niin, mitä nyt kukin murskaa sen? Pistää vaan tehosekottimia pirtelön tai johonkin. Mutta mikä tapahtuu Vegasissa jäävikaasiin? Huijaa sillä niinku kissa ja huijata. Sekoittaa omien ruokiinsa. Leave in Las Vegas. Eikö mikä on? Fear and Loathing Las Vegas. Kyllä. Aivan mahtavaa se. 5 minuuttia. Managerin roolin pitäjä siinä se. Tai Benicio del Toro. Kyllä joo, aivan käsittämätä jatkeen. Joo, partio jaot muuten sitä, jos joku ei tiedä, niin löytyy tuolta kartan oikealta puolelta. Ja lyhyt 7-kanava ja partiokanavat on tuossa partiojon perässä. Joo,
Mä menen tonne huhuille tonne bummerikanavalle, jos tässä pyrittää saako. Ja nyt on AR tuolla edellisestä. Joo. Ei se kauan kestänyt tullut. Se on tää hektinen internet-aika, kun pitäis olla saman tien. Mm-hmm. Osa tubilikasta tässä ootellessa. Ei tullu heittämällä frakeja, saa. Kyllä melkein osunut kohdalle sinäkin katsoa tuota Tarvo-striimiä, missä Tarvo spottasi se vihollisen ja se tuli sitten heti iskusi aika kohdalle. Onko se Tarvo äsken hyökkäjällä? Eh. Mä ajattelin, että mitä rooli, eikö se teidän ryhmässä ollut? Puolustettiin ainakin, siis me, niin. Täh. Siis hyökkäjällä äsken se heiti ja puolustaja. Niin. Ei ollut heiti. Joo, ok. Sitten tuli sitten se vihollisen. Joo, mä saan sitä vihollisen heittimistä. Joo, mä oon kyllä sitä heittimistä käynyt yhtä. Joo, siinä paljon ajan parane jää paikoille, ihmetteli. No, kun mä en tule johtaa vielä kuolisin jossain vaiheessa. Meni jonkun aikaa ennen kuin sitä juttu. Sitten se olikin silleen, kun kaikki huuteli päällekkäin, niin tuli komentaja. Eikö kukaan paikannu sitä sitten? Tai siis... No se rooli on sellaista tie, että siellä vaan kaikki huuteli, tonne pitää ampua ja tonne pitää ampua. Tossa kahden minuutin kohdalla tai kahden kolmen minuutin kohdalla edellisessä pelissä ihmettelin, kun huudetaan, että itään, sitten niin, että siellä idässä on vain se miinakenttä. No todella lähellä oltu sitä. Mikähän tuossa 50 minuutin kohdalla JP kyllä näkee, että mä oon tajuta, mutta se ei tehnyt oikein mitään tuossa. Vai luuliko, että oot kuollut? Ei, mä ollaan menty ihan sen vittu miinakentän läpi. Oliko sillä miinakentässä pelkästään telluja, vai oliko sillä myös JP-miina?
Ja briefi aika alkaa olla päättynyt ryhmä, että on briefi 2 minuuttia. On kärkeä tehtäviä käynti. Selvä! No niin, tilanne seuraavanlainen. Meille ja ryhmälle alistettu 2 kappaletta PMP1, eli jotkut Victorit. Mitkä liian? Me mennään, asetutaan tuonne B-tukeen Victor jotain semmoista alueelle, eli tuo MSR Kalialava Eastiin. Estetään, että tuota presidentin linnaa ei käytetä vihollisen toimesta, ja niin meidän PMPt saa touhuta tuolla kohtuullisen vapaasti tuolla pohjassa. Omat joukot siirtyy Bravoman toimesta tuonne kebab-sektorille, josta ne alkaa puskea tuon mutka Keisrin kohdalla suoraan etelään. Siinä vaiheessa, kun ne on siellä, niin me lähdetään ottaa tuo itäblokkisektori haltuun. Estetään tuon vihreän tien suunnassa vihollisen liikkeet. Ja toimitaan tuolle tuon kumppanin itälaidalle. Onko kysymyksiä? Pidetään ne valmiina ryhmityksen molemmin puoliin. Toimitaan itse jalkakkeen sen keskellä. Jossain vaiheessa, jos tuntuu siltä, että sillä ei hirveästi asioita liiku, mutta tuo presidentin linna voi olla semmoinen, mihin lähdetään yhden partion toimimaan. Ei kellään mitään hommia. Ei. Okei, hyvä. Ja brief aika päättynyt, admin tehtävä käynti. Mikä on saman asellekin? Rifleman. Roger that. Ammuksia kantaja koko. Joo, Blueferin lisäajat on pyydetty ja annettu ja ne on jo täyttynyt. Ei tehdä liian vaikeaksi. Suoraviivainen toiminta on paras. No ei sitä nyt voida pittu 10 minuuttia, on tässä alkaa viivittelyä. Oli. Tuntava to. Talo, kuuluu. Onhan meillä radio. Me kuollaan kaikki 3.20. YK. Aapakentän porukka missä? Palkki. Joo. Mä en kuunnellu mitään sitä, mitä me tehdään. Joo, ei mitään. Kuollaan. Ja me tehdään. Mä selitän kohta, kun mä annan nää radit. Yksi. Niin.
Niin. Me survataan ensiksi tonne Victor tukee tasa ykköselle. Piikitetään tota presidentin linnaa ihan helvetisti. Sitten jos paska ei osu tulettimeen siinä vaiheessa, niin me survataan tonne kaupungin reunaan. Jos siinäkään kohtaa ei paska osu tuulettimeen, niin sit me tota viimeistään kolahdetaan sitten tuossa, meidän pitää mennä sulkea tuo vihreä linja tuosta oikeasta laajasta tuolta kaupunkiin. Niin siinä vaiheessa kolsahtaa paska tuulettimeen. Elikkä ihan vitun kusessa ollaan. Tää on muuten Traden tehtävä, että... Makilo RTO, mä voin hypätä ykköseen tai kakkoseen kyltiin. Joo. Mutta niin, siis aika vituushan tää menee. Tää on Traden tehtävä, että tässä on yhden suhde kahteen hyökkäys. Siis kummin päin se oli yhden suhde kahteen, kummin puolella? Me hyökätään, meitä enemmän. Niin, kahden, niin. No kumpua enemmän? Mut se on aika huono ratio kaupunkihyökkäykseen. Niin. Mut mä en sen suostu jäämään, jos me mennään johonkin ottaa paikka piikille. Se on siinä 10 sekuntia, jonka näköjään mä peruutan. Kun siinä SPG-lahti ampuu muuten meitä. Siis tää koko tehtävä on sitä vitun seisoskelua ja sit SPG-auto tulee vaan ja ampuu meidät paskaksi. Näin. No, pääsee vähän suuskuun nopeasti. Ei meillä ole sitten kepsit. Valkki hei. Joo. Tuo suunnitelma oli vähän sekoilua, niin mä nyt kysyn varmistaakseni, että mennään me kaikki vaanut aluksi tukea tonne Victor tukea markkinoille. Eli bravo-vaanut menee vaan sinne. Joo. Okay. Tai en tiedä, jos Niemiho haluaa, että ne... Kysypäs Niemiholta, se on se, joka sun... Joo. Eikö sä oot kolmonen, eikö sä oot? Kyllä, joo. Mä joo, me kysy Holta. Eli sit kun lähdetään niin tästä tielle ja toi VP1 ja sit ajetaan sinne joen pohjaan. Ei kun eihän tässä mitään joen pohjaa olekaan. Liian kaukaa. Mennään tohon jonnekin tänne näin. Mennään johonkin. Kukas täällä on vaanus? Tuntuu, että valistettu perseilyporukka. Kaippa. Mitä teille on briefattu? No mulla pitäisi olla 2 vaunua alistettu. No, kyllä, tämä ja toi oikein puolimainen tossa. Okei, okay, hoitakaa itse ne lyhyt 7 ja ilmoittaa sinne toisellekin vaunulle, että tulee tonne perässä. Joo. Eikö Ruissa pitänyt olla RI? Se on, me ollaan sen kaveri. Vaihdetaan sitten lyhyt sinne. Tarkoitaanko tätä lyhyttä kanavaa? Mä väärisin ainakin efektejä niin pienelle, että pitäisi pystyä puhumaan. Ihan sama. Hei, minä täällä. Eipä hei. Samaa kuin se oli.
Victor 2-1, otahan sama punainen. Onko mä pysyn siellä kasilla? Tai me omalla liikaa meteliä tuolla. Kuoliko se muuten sinä äsken se tehtävässä? Toista. Kuoliko? Voi vittu, mä otan sen 120-sen tai pitän, mä en kuule täällä yhtään mitään. Heitä tuon helvettiin tuolta pitkään. Hetki pieni. Alki. Odottaa. Alki. Mitä Heikkinen? Heikkinen. No niin. No niin. Mä näin ainakin sitä ryhmäkanavalta heti menee. No no. Pitää se, että muuten tulee ruostelle paha mieli. Siis raspi! Miks me vaan, niinku yks vaunu pitäis koukata tuota nannuosta etelää? Ja kaikkien vaunujen. Ja kun ne riahuu siellä, niin JV pitäis mennä tosta keskeltä läpi. Ei kun se yksi vaunu menee tohon Monteverestin etelä puolelle tuo piikittää tiet. Näitä menee. Onko nämä tietä niin tehdään, mutta... Mennään suoraan saattiin tielle ja sit siitä... Ramming speed! Sieltä tulee oikealta alku. Joo menee. Ja nopaa. Nyt voi mennä, onko? Joo, minä tiedän. Onks sulla keps? Joo. Tästä se saatiin sitten johonkin. Ai, me ettiin he johonkin. Mitä vittua tää vaunu tekee? Siihen vihreen haaran, niin tuolla itäreunaa. SPGTS. Liikun vähän. Pikappi lähti. Seis. Mennään eteenpäin. Mennään, seis. SP käytti irti.
Sinä ammutaan vielä sinne mäen päälle. Joo. Meidän yli meni. Niin vaan. Älä tuo hirveesti lähemmästä linna. Meitä ammutaan KK:lla. Uipliet! Olen se satana esteessä. Mihin sä haluat mennä? Palkki. Tosta. Mihin päin mennä? Voi mennä pörkäs mitäs. Ala seis. Troska liiku. Mä en pysty ampumaan liikkeestä, kun tässä ei vakain. Joo, ei mitään kohan huudet, mutta KK:llahan se voi tietenkin aina ampua. Vittu, että pamahtelee koko ajan jotain lähellä. Kuinka lähellä ne on osunut meitä? Ampuuko niistä meitä? Pamahtelee. Vähän ympärillä, mutta ei järka vie niin oikeesti kun on lähellä. Joo. Ollaan just mä huipulla. Seis. Kuva liikkuu. Joo. Ei päästä enää yhtään tänne päin, täytyy mennä johonkin muualle. Joo, käännä vaan. Haluatko sä, että pysytään täällä iisti puolella vai? Tilaa, niin mä tonne saa pestiä.
oma vaunu ihan edes. Seis. Vittu, nää ohjuksen ohjaukset on rikki. Kuin? Mä en pysty ohjaamaan sitä ohjusta. Siinä oli joku, että piti jostain näppäimistä vaihtaa, että ohjaa sitä. Just. Kannattaa kattoo ne läpi. Tuli viime RHS-päivityksessä joku lankaohjaus tai mikä vittu oliko. Niin tulikin, mutko? Tuli sit yli joku control, en minä vittu tiedä mikä nappi yhdistämässä oli, se vaihtaa siihen moodiin. Pitikö katsoa nopeita norttia, että tuleeko sitä mitään meitä vastaan kuinka pitää? Tässä oikeesti se linnalla on vielä jotain paskaa. On. Se linna on suoraan sautissa. En pysty ampua tolleen valo eteen. Valo onko? Seis. Liiku! Seis. Seis. Mä vitti mennä tänne vesti enempää. Ja mä näytän ihan joka vitun paikka. Joo. Olevat pitäis olla kai hengissä. Kaukana pohjoisessa suoraan presidentin linnasta pohjoiseen on ainakin Victor 1. Jatketaan.
seis. Jatketaan. Otetaan tässä hetki. Vähän ei kannata tulla mitään meitä kohti. Ei oo, mutta hyökätään kohta sinne nyt tästä vähän pehmittää. Joo, mutta mä että ei oo näin niinku vaara. Ei, niin se taisi joko loppua raamukset tai sitten tajus, että ei riitä kantamaan. Sillä killsaan pystyy hyvin ampua. Kiivetään tohon vestiin, tohon mä en pääse. No on siis sitä mielenkiintoista homma. Eiks tarmo riitä, että omat tai niinku viholliset tappaa?
Hyvä, kun tää vie distance ei riitä tonne. No joo. Lähetään ajan tuonne etelään tuonne joen uomaan. Ei saa tuosta joesta paljon yhtään suojaa täällä. Ei, mä pitäis vaan kuolla nopeasti, että päästään tästä paskasta eroon. Ottaa se esimerkiksi. Meillä on paljon vielä porukkaa hengissä. Ei siitä meidän kolmosen ryhmästä enää tarvitse puoli. Minne menee? Jossain kuussa. Pakitain taas tämä. Tää on lähemmäs. Shotti.
Ei, kun ollaan melkein kantamattomu ulkopuolella. Mennään tuolla palatsilla omiin. Joo. Mä en mennä sinne. Seis. Mä edestä tuli tuota. Joo, ei mulla vaan vittu mitään häiriö, et mistä. Ai taas saatti. Mennään monttuun. Joo, nouse sinne toiselle puolelle sitä. Joo. Oot tähän, seis. Ammo nyt kerron tuo minaretti. Tässä torni. Ja koko ajan. Eikö meidänkin pitää tuonne presidentin linna? Ei riitä kantamaan putkessa. Okei. Okay. Tuntematon sinne suoraan veistiin sille päätiellä ja katsellaan siis siitä jonnekin tänne. Näytä uudestaan. Mink? Se kyllä tie vastaan veistissä. Me ollaan nyt täällä.
Ai siihen tielle. Tää vaan saa eteenpäin sisään tonne. Tää on seuraaville talon kulmalle, että nähdään se vähän syvemmälle. Mennä vaan drive-by. Ei pysty, se on niin vittu täynnä miinaa. Tähän seis. Tossa edessä pökkoilee vihollista, ne pidetään vaan tää. Ja ala kerrassa on se. Niinku villisee mieheks, sä nyt tapettua niitä. Ei mulla enää kuin KK täällä. Joo joo, mutta KK on KK. Aja vähän enemmän tonne saltiisti, niin mä pääsen näkee tonne enemmän. Pösti. Tässä hyvä. Paljon on sen koko. Yksi kannus täältä pois. Loppuu, käyn se vittuun. Jaa, Victorilta loppuu ammukset, me lähetään helvet. Piti tapasta. Sitten mä käännyn ympäri. Ajan vaan sitä tietä pitkin sinne pohjoiseen. Päästään kohta painaa respawnia. Lähetään kuule valtaan kohde.
tässä pihalla. Onnistuksen. Vittu, että on huono FPS. No, kerro. Helvetti soiko. Otetaan tos toi M-rappi lähtee. Oho. Vittako radio on yhtä sekamaiska kuin kaikki joku grand idea silleen vaihtaa kaikki yhdellä kanavalla, ettei M-rappille. Onneks. Mä en oo millään kanavalla. No ei kannatakaan. Yks sekamias. Mä voin ajaa vaikka. Joo. Siinä on mennyt. Voisiko joku toista mihin piti ajaa? Mulla on M-rappi käytössä, niin mihin mä ajan. Tässä säätämistä taas. Voisiko joku sanomaan kertoo sektorilla, mihin pitää ajaa? Ei, toi.
Mikäällä oli oma. Joo, eikä se ole tässä, voi vittu, paska. Seko? Mitä täällä tapahtuu? Älytys, nyt mä painoin ihan väärä nappi. Joo, kyllä mä lopettelen tähän. Kiitos vain striimikattelijoille. Keskiviikkona taas uudestaan. Ei kun nyt on keskiviikko. Lauantaina, kyllä. Koko äänet pukahelta. Kiitos, näkemiin.